Meillä on hetki aikaa kysymyksille ja kommenteille, niin siellä ole hyvä ensimmäinen ja sitten hetki herra sieltä. Tai aloitetaan näin, sinulla on siellä. Olisin kysynyt nämä ennakoivat, valmistelevat toimet, niin paljonko ne minimissään vie aikaa? Voisin kuvitella, että henkilö haluaa jotenkin liittyä siihen paikkaan ja ympäristöön, että mitä rupeaa tekemään? Voi kuule, ei me tiedetä mitään minimiä aikaa, mutta yleensä siihen liittyy siis muutakin kuin se, että henkilö käy siellä paikalla. Eikä välttämättä kaikki ollenkaan, kaikkien osalta tiedetä, että he tosiaan edes kävisi siellä iskupaikalla, mutta kyllä usein käyvät, koska se liittyy semmoiseen siitä iskussa myöskin niin kuin haaveilemiseen ja mielikuvaharjoitteluun, mutta ei me pystytä sanoa mitään, että mikä aika menee. Se on tosi yksilöllistä, mutta sanoisin näin, että jos näyttää siltä, että henkilön niin kuin, ikään kuin resursseista menee enemmän ja enemmän aikaa siihen asiaan ja tämmöisiin ennakoiviin toimiin ja siitä fantasioimiseen ja se ikään kuin valtaa hänen elämäänsä suuremmin, niin silloin kyllä se niin kuin, koko ajan se riskihän nousee silloin. Mä siellä kysynyt, että mitäs jos havaitsee sosiaalisessa mediassa, esimerkiksi Facebookissa, että jollakin henkilöllä oli ihan selkeästi yhteyksiä esimerkiksi Isikseen tai muihin terrorijärjestöihin, niin miten siitä pitäisi ilmoittaa ja kenelle siitä pitäisi ilmoittaa? Tähän osaisi poliisi vastata paljon paremmin. Itse miettisin, jos olisin siinä tilanteessa, että lähtisin esimerkiksi nettipoliisi tai johonkin tämän tyyppiseen tahoon olemaan yhteydessä tai johonkin vihjetietokantaan tai muuta. Mä oon siis 7 vuotta sitten viimeksi työskennellyt poliisissa, etten ihan tiedä. Sen jälkeen tämä kaikki tiedustelutoiminta ja muu on mennyt aika paljon eteenpäin. Etten ihan tarkkaan tiedä, mikä heillä on käytäntö näissä ilmoituksissa tänä päivänä. Mutta mä uskon, että siitä löytyy kyllä netistä tietoa. Joo, missä Henriksson, THL ja Mobitarmo Hanke, tuohon Jyrki Sipilä esitykseen kysymys, että kotoutumiskoulutuksessa pyritään tunnistamaan tuen tarpeessa olevat opiskelijat, niin onko se niinku kuinka systemaattista ja millä kriteereillä? Joo, hyvä kysymys, että tällaista tietenkään niin ei ole siellä opetussuunnitelmassa. Ja erikseen niin oikeastaan siihen ei ole niin kuin pyydetty tai vaadittu tai edellytetty, että olisi jotain niin kuin resursseja. Jotain tiettyjä ammattinimikkeitä meillä täytyy niin kuin olla siellä meidän koulun repertuaarissa, niitä asiantuntijoita, mitä mä mainitsin ja näin. Mutta tosiaan sitä resurssia ei ole mietitty eikä niin kuin yhteiskunnan taholta vaadittu ja tällaista. Mutta toki niin meillä on meidän oma systeemi, miten me edetään, ja se on juuri siis se, että me aloitetaan heti se tutustuminen niihin opiskelijoihin ja sitten tämä ryhmän ohjaaja tai kurssin johtaja tulee tekemään sitten esihenkilöiden ja näiden ammatti-ihmisten kanssa sen katsauksen siihen ryhmään, että tällä tavalla toimitaan. Mutta opetussuunnitelma ei kyllä sano tästä niin kuin mitään. Hei. Kuuluuko? No niin. Hei, täällä on Hodan Ali Espoon järjestöjen yhteisestä voimapesästä. Tuohon vaan nettipoliisista niin kun haluaisin vaan vastata, että tiedän yhden perheen, jonka tytär oli radikalisoitunut ja oli tekemässä matkaan Syyriaan, jossa hän edelleenkin on. Perhe meni ja ilmoitti poliisiin, äiti ilmoitti siitä ja siitä ei ole tehty yhtään mitään. Ja nyt hän on edelleenkin siellä ja 3 lasta syntyneet hänellä siellä ja on yhteydessä vanhempiin, että en tiedä, kenen sit pitäisi kääntyä. Aina voi, toivoa voi olla, mutta. Tuohon voin sen verran kommentoida, että en tiedä, koska tämä on tapahtunut, mutta tietysti toivoa sopii, että kun tapahtuman jälkeen näihin asioihin suhtaudutaan eri vakavuudella, jos nyt niin voi sanoa. Että enkä voi luvata tietenkään, että jos olette yhteydessä poliisiin, että siellä syntyy toimenpiteitä, mutta silloin te olette ainakin itse tehnyt sen, mitä te olette katsonut siinä tilanteessa tarpeelliseksi. Ja se on hirveän tärkeää sen oman työn niin kuin psyykkisen jaksamisen kanssa, että kukaan ei halua joutua vastakkain sen tilanteen kanssa, että koki, että tässä ehkä on joku uhka, mutta ei syystä tai toisesta ilmoittanut ja sitten jotain tapahtuu ja kantaa siitä sit syyllisyyttä koko lopun elämänsä. Että hyvä.
Ja siinä sun diassakin oli, että vaadit toimenpiteitä tietenkin, että varmaan, niin, joo. Hyvä. Oliko vielä kysymystä tai kommenttia näihin edellisiin? Oliko siellä takana? Oli. Vietsä sinne ihan kulmaan? Oli. Joo, siellä oli. Tiina Hofström tässä Hämeenlinnan kaupungilta. Mä kommentoisin oikeastaan radikalisoitumisasiassa sen osalta, että tiistaina nyt viimeksi on sisäasiaministeriö julkaissut toimenpideohjelman radikalisoitumisen ja väkivaltaisen ekstremismin torjumiseksi. Jo vuosi sitten ensimmäinen toimenpideohjelma, mun tietääkseni voi olla, että aikaisemminkin on ollut, mutta viime vuonnakin oli jo. Ja siinä tuotiin esille esimerkiksi sosiaalityön osalta ja poliisin yhteistyön osalta ankkuritoiminnan kehittäminen, että se on varmaan se oikea osoite, jossa jatkossa tulisi näitä asioita käsitellä. Eli jos googlaa ankkuritoiminta, niin sieltä sitten todennäköisesti löytyy lisätietoa, miten toimia. Hyvä. Nyt sitten jatketaan. Kiitos Helina, kiitos Jyrki ja Elise tästä osuudesta. Ja nyt sitten jatketaan tähän viimeiseen osuuteen, eli näitä reseptejä taas onnistumisiin. Ja puhutaan palveluohjauksesta ja ensimmäisenä meille tulee siitä puhumaan aikuissosiaalityöstä. Tiina Hofström, jatkatkin saman tien sitten. Eli toimit johtavana sosiaalityöntekijänä Hämeenlinnan kaupungissa.